Ensimmäisen vuoden aikana liiketalouden opinnoissa on ollut aika lailla perusasioita ja sen perusasioiden opettelua ja opiskelua. On ollut yksilötöitä ja ryhmätöitä. Ja mielenkiintoisinta opinnoissa on ollut yrittäjämäinen toiminta, kun on päässyt itse tekemään ja haastamaan itseään ja toimimaan ryhmässä ja toteuttamaan projekteja ja sitä kautta sitten tutustumaan SEMKin kaltaiseen työelämään. Me tehtiin tapahtuma ja se oli Sentria Rekry, eli käänteinen rekrytapahtuma yrityksille ja opiskelijoihin. Kyllä siellä ihan mukavasti tuli kontakteja ja opiskelijoita ja yrityksiä käymään. Joo, eli toisella vuodella me liiketalouden opiskelijat valitaan, mihin me suuntaudutaan ja meillä alkaa sitten syventävät opinnot sen suuntautumisen mukaan. Kaksi suuntautumisvaihtoehtoa, eli taloushallinto ja sitten on JYMY, eli johtaminen, yrittäjyys ja markkinointi. Ja itse valitsin jälkimmäisen, eli JYMY. Tämä koulutus antaa kyllä mun mielestä ehdottomasti valmiuksia oikeaan työelämään. Me ollaan päästy olemaan tekemisissä yrityksen kanssa ja kokeilemaan sitten projekteja tehdä myös heille. Ja ollaan päästy työskentelemään yhdessä myös muiden osapuolten kuin koulun ja opiskelijoiden kanssa. Joo, kyllä tällä koululla on mahdollista harjoittaa englannin kielen taitoa. Ollaan päästy yhteiselle kurssille vaihto-opiskelijoiden kanssa ja tosiaan kurssi on ollut englanniksi. Ja ollaan päästy vaihto-opiskelijoiden kanssa tekemään yhteistyötä ja projekteja. Ja sen vahvuuksia on ehdottomasti monipuolisuus ja ne mahdollisuudet, mitä tämä koulu antaa. Mukavan kokoinen koulu, kaikki on helposti tavoitettavissa ja välimatkat on lyhyitä koululle ja kirjastolle. Ja on tykännyt tosi paljon opinnoista.